maahan. Tänään on ollut erityisen paljon. Ai. Mennä tohon. Kiitos. Okei, minkä koosta? M. M. Kiitos. Tussi sinne. Joo, tämä varmaan kyllä tiedät, että näin teistä voi ottaa pois. Joo. Joo. Jos aletaan miettimään, että matseja pitää käydä. Joka matseissa on käynyt silleen, että niin kuin missä on tullut sitten tappio melkein suomalaisille tai jollekin muulle, niin on niin kuin melkein eka toinen, joka on voittanut sen matsin, niin se on ollut silleen, että se on ollut niin kuin lyötynyt pelkkä PCLT ja sitten sieltä on tullut aina takaisin. Se saa se yhden yläpotkun läpi sieltä, mikä pikkasen sekoitti jalkoja siinä yhdessä vaiheessa. Ne on se ainakin korvan taakse tai
Joo, se on niinku tuli niinku ihan yli just. No, ei se siinä mennyt vielä niin pieniä, sit se sai muuttunut tos nyt sen jälkeen. Se on, niistä on aika vaikea sit niinku, jos ne jättää pikkisenkin merkin sinne jalkoihin, niin palautuu sille hirveen nopeesti. Joo. Oho. No sit mulla on vähän paha tapa noitten kuristusten kanssa, että mekin niitä taputaan. Ei niin kuulukaan tapa. Ei, koska ei niissä hajoa mitään. Pari aivosolu saattaa. Ei, niin mihin ne lähtisivät? Mä vaan pääsee levolle. Ei tää niin pääsee levolle hetki. No niin, enemmän niitä hyömisen lähtee. Jos näitä Apollo on, niin sit ihmisiä. Joo, niin mä ottelen. Leikkaan avut. Se kara meni ihan ok. Meni ihan hyvin. Sitten vähän jotenkin hyyty, tai sitten mä otin sen kopin siitä sen verran. Se jäi sen prässin puremaan. Se näytti sitten, että se jäi semmoisessa niihin tilanteisiin vähän kuin tappelee ja vähän takajalalle koko ajan. Ja se epäärässä se vasen koukku sun. Niin on se tosi hyvä. Mä se on ihan nenän kärkeä. Ja se kaverit pyllähti siinä. Kiilattu tuolla sinne yöksi nyt. Tulee, hyvä. Se on hyvä. Ei tarvitse olla. Jos tulee jotain oireita, katso. Joo. Joo, vielä ihan vielä hammassa kotiin. Ei siinä. Ainakin vielä on paikat kondiksessa. Jos tulee jotain, niin mä laitan viestiin. Ja pistä koodi sitten ja muuta kuin sen. Mikäleissä? Pureskelu. Kiitos. Esi muu auto. Niin, se on. Okei. Mitä huomioon? No niin, moro. Tak. Tak, tak. Ei, ei. Siis ees. Tuu sen tak. On se siis ensin, niin on tullut. Joo. Jossain vaiheessa tulee aina hyvää sitä. Ei se se on lajihenki. Eikä toi nyt, niinku, ei se ole eka kerta, kun se on tullut niinku, urheiluraan aika jopa takaisuun. Eikä sen ihan hengestä päästä vaan eteenpäin. Niinku, ei tarvitse kirvestä kaivolla heittää tämmöisen takia. Mieluummin tässä vaiheessa, kun sit kuitenkin on niin kuin jotkut valtavat sopimuspanokset jossain. Mm. Elämä jatkuu muuten. Just näin. No yksi kaveri vähemmän, mä en enää ole. Eikä mä oon sulla. Me ei millenkään enää ole se kavere. Mä en muuta haata. Se on vähän vaakapeli musta. Niin, välillä on tämmöistä. Mitä mentä Ville omalle? Voit tuntia sitä kyllä. Kyllä tullaan kyllä. No, alan tästä heittää, mä otan noin ensin. No, mä tuun sitten. Joo, mä käyn kuihkissa. Ei oo mikään seito. Miettii, että olis kiinni. Ei ollut sentään Aaltonen tällä kertaa naamaa edes, että mä heräsin vasta nykäkkeen. Joo. Meillä on aina flashbackit kuin Aaltonen aikana. Amateria jo. Aaltonen oli kyllä häkki. Ei ollut. Mut se keskeytti sen kyllä ihan oikein se aina. Sehän on tämmönen mahdollisuuden, mutta se... Niin mä kuulin sen mahdollisuuden, mutta sitten tota se sai sen takakuristukseen. Eikö sä vetit sen takakuristukseen? Joo. Mm. Joo. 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 Oli kyllä jatkuu ihan ranta munettaas. Ei vaan pysty vaan uuttaa. Siitä se on. Uutta. Se on parasta, kun herää noista unista, niin... Aluksi tyytyväis näin luulet, että ei ole vittu elämä. Sitten sä katsot niitä kirkkaat valoisista. Mä en varmaan voittanut, koska mä katsoin nyt tänne valoihin. Joo, siinä oli joo. Sitten takaa vittu, onhan täällä katsomat täyteen. Pysy sille Johanne laittaa viestiä, kun se oli katsomakin tästä aikaa, että kaikki on ok. Sä oot varmaan laittanut, sä olet ootko elos. Mä olet, en oo elos. Hei, näkemiin!
Copy Andra. Yeah. Crazy to be in Ireland. This is told when we were in the sauna. Tää on haaru. Onks sitte sun siellä? No eikä, oot sä avannut sen pakko? Se on varmaan siellä. Onks niinku sisällä? Ei, se on vaan sisällä. Ahaa. Girl, yeah, yeah. Yeah. I don't. Emil, listen to this now. I'm gonna order in Finnish. Whoa! Oh, yes. Cool. I'm one of you guys. I'm one of you guys now. Do you film this? No. Yeah, already finished. Now let's go, Alex. Okay. First take. Suomi. Broiler. Amprilämmen. Joo. 6.50. Ja sit vielä ranskalaiset. Ja ranskalaiset. 1, 2, 3, jäs.